No niin, näytäs mitä sieltä tuli. Me vähän eteenpäin, ei näy. Nosta ihan siihen veneeseen asti. Mitäs puntari näyttää? 298. Kuinka paljon? 298. Tasan 3. Jees. Uhu. Onneksi olkoon. Kiitti. Päästäkseen pois? Joo. Päästä vaan. Pidäks mä tästä sitten? Joo, älä puntaria ainakaan veteen päästä. Se voi auttaa. Voi ei, se meni läpi sieltä. Ota sä toi. Joo. Noin. Siinä. Mene vapauteen! Pistänyt sen poikki. Pistit. Ei kun et pistänyt muuta. Hei! Ok, joo moi.